Moi. Mä ajattelin kuvata videon tästä mun hullumyllästä tilanteesta. Mistä? Ei. En ymmärrä sitä. Tehdin kyllä itsekään, mutta... Mutta hyvin mulla tällä hetkellä kuitenkin menee, mutta kyllä mä saan tukea, mutta mä saan sitä tukea väärillä ihmisillä. Tässä se oikeita ihmisiltä, kun olen ainakin kavereita, mutta en tämän asian nähden oikeita ihmisiä. Mutta on mitä on. En mä olisi halunnut, että tämä asia menee näin. Ja mä olisin halunnut jatkaa oloinen siellä, missä mä olin, mutta kun sitä tehtiin mahdotonta, kun paikan pomo ja työntekijä teki siitä alusta mahdottoman, niin eivätkä ymmärrä sitä syytä, vaikka se on heidän itseään aiheuttama. Niin en ymmärrä, toivottavasti joskus ymmärtää, mutta... Sekin, että niinku... Ja ihmiset haluaa auttaa. Ja se on tosi kiva asia, mutta väärät ihmiset tähän tilanteeseen nähden. Tosiaan. Ja se, että niinku, miksi he tekivät, mitä tekivät. Sitä mä en ymmärrä. Että jos he ei olisi tehnyt niitä asioita, mitä tekivät, niin... He olisivat olleet ne, mitä mä kuvittelin heidän olevan, niin siis oikeasti. Mutta jos tykkäätte tämmöisistä ajatusten vaihto videoista, niin tykätkää ja kommentoikaa muitakin videoideoita tänne alas ja tykätkää ja sitten nähdään seuraavassa videossa. Moikka!